Bernard Henrik Krusell oli ensimmäinen merkittävä suomalaissäveltäjä. Vanhin paikka, jossa Krusellin tiedetään olleen, on tämä Uudenkaupungin kirkko, jota nykyään tosin kutsutaan vanhaksi kirkoksi, kun kaupunkiin on valmistunut myös uudempi kirkko. Täällä kirkon hämärissä Krusell varmasti istui vanhempiensa kanssa. Hänen isänsä, kirjansitoja Jakob Krusell, istui tässä 9. rivillä muiden kaupungin käsityöläisten seurassa. Ja Krusellin äiti, Margareta Elisabeth Messman, tuolla 13. rivillä naisten puolella, jonne tietenkään minulla ei nyt ole asiaa. Voidaan ehkä arvioida, että Krusellin maailmankatsomuksen siemenet alkoivat itää täällä Uudenkaupungin kirkon hämärissä. Krusell teki paljon hyväntekeväisyyttä. Hänelle ulkoinen loisto ei ollut niin tärkeää. Hän halusi pikemmin auttaa köyhiä ja sairaita. Sitä varten hän piti hyvin paljon erilaisia hyväntekeväisyyskonsertteja. Myöhemmällä iällä hän perusti myös 2 hyväntekeväisyyssäätiötä. Toinen niistä auttoi muusikoiden leskejä ja orpoja, ja toinen keräsi rahaa vähävaraisten lomailua varten. Krusell teki hyväntekeväisyyttä varsinkin vapaamuurarijärjestön kautta. Siihen hän liittyi 20-vuotiaana Tukholmassa asuessaan. Tällaisiin vapaamuurarien kaltaisiin salaseuroihin moni tärkeä mies tuohon aikaan kuului. Siellä miehet pystyivät kehittämään paitsi itseään, niin myös parantamaan ympäröivää yhteiskuntaa ja keräämään tosiaan varoja niitä tarvitseville. Ruotsalainen vapaamuurarius perustuu myös kristilliseen arvopohjaan. Krusell itse oli sekä lähtijä että lähettäjä. Hänen oma äitinsä Margareta Elisabeth lähetti nuoren Krusellin Viaporiin Helsingin edustalle, jossa Krusellista sitten todenteolla tuli muusikko. Ja myöhemmällä iällä Krusell itse lähetti nuoria klarinetisteja maailmalle. Krusell ei koskaan kirjoittanut väheksyvästi, halveksivasti tai rasistisesti muista ihmisistä. Tuntui, että hän todella ajatteli aidosti hyvää lähimmäisistään. Hänellä olisi ollut mahdollisuudet tehdä loistelijaita konserttikiertueita eri puolilla Eurooppaa, niin kuin monet hänen aikalaisensa tekivät. Mutta Krusell viihtyi pikemmin perheensä ja läheistensä parissa Tukholmassa ja Linköpingissä. Siitäkin huolimatta hänen sävellyksensä leisivät ympäri maailmaa. Ja nykyään voidaan kiistatta sanoa, että Krusell on yksi Pohjoismaiden tärkeimmistä säveltäjistä.